Käydäänpäs. Tämä lause on oikeastaan kaikkein oleellisin sisältö, mitä täällä on. Tämä on siis WHO:n pääsihteeri Tedros Adhanomin lausunto. Älkää vain testatko. Älkää vain seuratko tartuntaketjuja. Älkää vain asettako karanteeni. Älkää pitäkö etäisyyttä. Älkää vain pitäkö etäisyyttä muihin. Tehkää nämä kaikki toimet, Adhanom painotti. Ja sitten me päästäänkin kahtelemaan, mitä Suomi on tehnyt tälle asialle. Tämä tietohan siis on ollut jo varsin monilla huomattavasti aikaisemmin, mutta ensimmäinen ja ainut, joka Suomessa tätä uutisoinut, on tämä Suomen Uutiset valitettavasti. Joo, lisäilen näitä sitten aina linkkejä tuonne kommenttikenttään sitä mukaan, kun laitan jotain videota pyörimään. Sitten tosiaan tulee Länsi-Suomi, joka kertoo, että Suomi on odottanut kiltisti koronatoimien askelia. Kysymys kuuluu, onko myös ajoitus onnistunut. Niin mikä ajoitus? Millä tavalla ajoitetaan mahdollisimman nopeasti taudin taltuttaminen ja tuhoaminen? Millä tavalla sitä pitää ajoittaa jollain tavalla? Pitää aloittaa välittömästi ja mahdollisimman tehokkaasti. Että kaikki muu on ajan tuhlaamista. Nämä toimet oli täällä tosiaan mainittu. Testaaminen, tartuntaketjujen seuraaminen, karanteenit ja etäisyydet. No, Länsi-Suomi on mitä on. Sitten meikäläinen kerkesi tässä jo tammikuun lopussa mainita, että Wuhanista näitä kaatuneita ihmisiä ja muuta, että ruoan loppumisesta on eri mieltä, koska ei ne muutamassa kuukaudessa lopu. Ei meilläkään ole marketit tyhjinä, tuskin Kiinassakaan. Että jos ruoka loppuu, niin se loppuu tämän satokauden jälkeen. Sairaalan täyttöydestä samaa mieltä ja sitten meillä on tosiaan se 10 eli satoja henkiä vetävä ruumishuone. Olen käynyt siellä joskus. Ruumiskasojen pitää olla aika isoja, että ne ei mahtuisi tuommoiseen. Meillä niin kuin olisi esimerkiksi Kuopiossa yli 100 henkeä oltava ruumiina, ettei ne mahtuisi noihin sairaala omiin kylmätiloihin. Ja sitten en tiedä minkä verran hautaustoimistoilla on vielä omia kylmätiloja. Sitten oli tämä rynkyillä ja täyssuojapuulla varustettuja sotilaita, jotka vahtii, että tuohon sairaaloihin ei tulla, koska ne on täynnä. Pakokauhu voi olla taudin tehokkain levittäjä tosiaan. Mutta sitten tuo epätoivoisesti ihmisten kekseliäisyys. Jäädään odottelemaan tietoja ja Wuhanin lennolta porukka. Minun mielipide oli jo tuolloin, että pariksi viikoksi karanteeniin. Mutta tammikuussahan Suomessa ei tehty yhtään mitään. Ees sen Lapista positiiviseksi testatun tapauksen jälkeen, vaikka meillä oli sairaan hyvä tuuri eikä se levittänyt mihinkään, niin me ei siltikään laitettu minkäänlaista matkustuskieltoa. Se, että tuommoinen ennaltaehkäisy olisi ollut silloin ja vieläkin hinnaltaan ja inhimillisesti katsoen ihan pähkinöitä,
verrattuna siihen, mitä sieltä tulee, kun annetaan levitä niin kuin nyt. Ja mä oon sieltä asti tammikuusta tätä kommentoinut. Tuossa nyt näkyy tuo päiväys. Otetaan oma mielipide tänne mukaan. Sitten tulee tietysti tää, mitä hallitus tekee. Se vahvistaa johtamista ja koordinointia. Lisätään valtioneuvoston kanslia, pysyvä tilannekeskuksen rinnalle, koronaviruksen keskinen operaatiokeskus. Lisäksi koronatoimia koordinoiva niin sanottu COVID-ryhmä laajentuu. Valtioneuvoston alaisuudessa toimiva ryhmä tehtävänä koordinoida yli ministeriön rahojen. Eli nämä perustaa erilaisia ryhmiä, niin kuin tähänkin asti. Tästä voi, jos haluaa, niin lukea itse. Mä linkkaan nämäkin. Tosin nämä hommalla, nämä on pitkiä ketjuja, että nämä helmet saa kukaan ne itsekin käydä hakemassa. Tämä on Hesarista alun perin ollut, mutta Hesari on voinut sitä sensuroida ihan itse. Salminen, joka meille kertoo tosiaan, että se on kausiflunssan kuolleisuus. Mutta THL:n sankarit esitellään tässä seuraavaksi. Että tässä on THL:n pääjohtaja. Puhujina pääjohtaja Markku Tervahauta. Niiskutteleva, mutta mulla ei ole koronavirusta eikä akuutin ylähengitystieinfektion oireita. Touch me.
hikinen ja niiskutteleva, mutta mulla ei ole koronavirusta eikä akuutin ylähengitystieinfektion oireita, että älkää huolestuko. Kuten aikaisemmin sanoin, niin mulla ei mielestäni kyllä mitään ylähengitystieinfektion oireita tällä hetkellä ole, että, mutta toki menen ja testautan itseni, jos sellaisia sitten rupeaa ilmeisesti. Sitten tämän pääjohtajan jälkeen on tämä sankari Salminen, joka ei ymmärrä tämmöistä 4 lauseen pituista linjausta. Älkää vain testatko, älkää vain seuratko tartuntaketjuja, älkää vain asettako karanteeni, älkää vain pitääkö etäisyyttä muihin. Tehkää nämä kaikki toimet, Adhenom painotti. Mutta Mika Salminen THL:stä ei ymmärrä tällaista. Tämä on liian vaikeaa virkamiehelle ymmärtää. Testi ei ole hoitokeino, sanoo THL:n terveysturvallisuusjohtaja Mika Salminen. Se on muuten yksi niistä, joka on siellä johtoryhmässä ministeriöiden ulkopuolelta kertomassa asiantuntijatietoa. Tuntuuko turvalliselta? Tässä on mulla kuvaa. Kelataanpa sinne alareunaan. Täällä ylhäällä siis on Saksassa meillä on melkein 30 paikkaa 1000 ihmistä kohti, ei kun 100 000 ihmistä kohti terveydenhuollossa. Ja on kriittisen hoidon paikkoja. Meillä Suomessa on hyvin varauduttu. Meillä on melkein yhtä paljon kuin Kreikassa. Ainoastaan Ruotsi ja Portugali. Niissä on vähemmän näitä erikoissairaanhoidon paikkoja. Tai mitähän nämä nyt onkaan. Teho-osastopaikkoja hoidossa. Olemme siis hyvin varautuneita. Kuten muistatte varmasti kaikki hallituksen lausunnot tältä viimeiseltä kuukauden ajalta. Mä teen laittaa nämä linkit kaikista vasta ihan lopuksi, koska tämä on liian työlästä yrittää tehdä molempia yhtä aikaa. Mutta sitten mennään eteenpäin. Sitten on tämä koronaryhmä tosiaan, joka on Iltalehden 18.3. jutussa ollut, että tämä koordinaatioryhmä perustettiin silloin 4. maaliskuuta, mutta tämä alivartiosihteeri Timo Lankinen menikin sitten 8 viikoksi isyyslomalle, joten koronavirus ei ollutkaan 2 viikkoon niin tärkeä, että olisi tarvetta pitää kokouksia. Itse asiassa tämän päivän tieto on, että koronavirus, tämä työryhmä, mikä perustettiin tuolloin, on 2 kertaa kokoontunut. Periaatteessa vain yksi työ. Tehdä kaikki se, että globaali koronavirusepidemia ei halvaannuta Suomen valtiokoneista ja yhteiskuntaa. Mutta ei tarvitse isyyslomalla tehdä hommia. Ja viikonloppunahan nämä ei tiedota yhtään mitään, ne on silloin lomalla. Mutta mä tämänkin uutisjutun voin linkata tuolta. Mut tuossa on tosiaan, sen takia mä tämän otin, koska tässä on näitä nimiä, ketkä siellä on hommissa. Kirsi Pimiä, Varhila. Näistä suurin osa on erilaisia virkanimityksiä.
Mutta joo, tämmöisiä Tsernobylin palomiehiä sieltä. Sitten oli tämä testauskapasiteetti. Maaliskuussa oli 1500 testiä mahdollista tehdä päivässä. Ja ne, jotka on nyt vähänkään enemmän seurannut tuota mediaa, niin pelkästään Jyväskylän kapasiteetilla ne olisi ollut mahdollista nostaa 2,5 vai jopa 3,000. Puhumattakaan muiden yliopistojen, sairaaloiden, tutkimus- ja lääkefirmalaitosten turvalaboratorioista, joita on eri puolilta tarjottu käyttöön. Mutta näitä ei ole otettu käyttöön, ja mä epäilen syyn olevan se, että yksinkertaisesti suojavarusteita ei ole riittävästi, että pystyttäisiin edes testaamaan koronavirusta, saati, että sitä pystyttäisiin hoitamaan. Siis ei ole testiottokalustoa, suojakalustoa testiottiille. Tätä niin kuin koronatestien, no meillä on Turussa 100 000 testiä viikossa tehtaasta tulee, jos vaan niitä pystyttäisiin käyttämään. Mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että meikäläisten pullonkaula on se, että meillä ei ole suojattua henkilökuntaa tekemään sekä hoito että se, että Suomi on hyvin varautunut, niin tämä oli tämä isyyslomajuttu, mutta tämä hyvää varautumista kuvastaa, että Suomi hankki 4 lentokoneellista suojavarusteita Kiinasta 10-kertaisella ylihinnalla, yhteensä 10 miljoonia. Tämä HUSin tarpeisiin, se on tänään 8.11, mutta tämä on siis keskiviikkona. 1.4. ollut tämä uutinen. Nämä on suhteellisen tuoreita uutisia kaikki. Mä yritän vaan koota ne yhteen. Tämä vaikuttaa just se, että sen enempää hoito kuin testaushenkilökunnalle ei riitä suojavarusteita. Se 400 000, mistä on puhetta ollut, niin se ensinnäkin suojamaskeja hankittiin 20% suunniteltua vähemmän ja muita suojavarusteita, kuten hanskoja, 50% suunniteltua vähemmän. Se 400 000, minkä pohjalta laskelmat on tehty normaali käytön mukaan, ei minkäänlaisen pandemiakäytön mukaan. Tämä pandemiakäyttö vie moninkertaisen määrän maskeja. Että jos lasket 4 maskia per päivä, mikä hoitohenkilökunnalla pitäisi olla, ja hoito- ja testaushenkilöstöä tuhansia pitäisi olla, niin se 400 000 kestää 10 päivää. Olettaa, että ne on kuranttia tavaraa, eikä ne ole pääosin semmoista, mistä kuminauhat on mennyt poikki tai hapristunut poikki tai haissu homeille, niin kuin mitä on ilmoiteltu myös tuolta hoitohenkilökunnasta. Sitten on tämä surullisen kuuluisa lentokenttämoka. Mä siis muistakseni sanoin tästä tammikuussa, mutta ketään ei kiinnostanut silloin. Lentokentän jälkeen on tullut satamista sama juttu. Poliittista vastuuta aikana kukaan ja vieläkään ei ole minkäänlaista tahdonvastaista karanteenimahdollisuutta, vaan kaikki perustuu vapaaehtoisuuteen tällä hetkellä. Eli käytännössä sä tulet sieltä lentokoneesta ja meet mihin huvittaa, näytät keskaria poliisille, jos se kysyy jotain. Tämä THL Mika Salminen kerkesi jo
Onko tämäkin keskiviikolta? Onko tämä on maanantailta? Kertoo, että rajoitukset purevat. No, kerkeisikö se olla yhden päivän, ettei kukaan kuollut, niin tämä kerkeisi juhlia, ettei mitään. Nyt meillä on 30 kuollutta ja 2000 tartuntaa, ja lisää tulee jatkuvasti. Ja mitä niin kuin tähän koko hommaan tuli, niin hallitushan ei tehnyt mitään. Että siinä vaiheessa vasta, kun suuri osa ihmisistä kieltäytyi viemästä lapsia enää kouluihin, tai päästämästä lapsia enää koulujen tartuntoja hankkimaan, tai muuta tämmöistä painostustoimintaa, että saadaan tämä taudin levitys loppumaan, niin sen jälkeen poliitikot niin suostu laittamaan kiinni. Että jos se olisi poliitikoista ollut kiinni, niin tämä olisi saanut levitä ihan vapaasti vielä täälläkin asti. Tässä on yksi uutinen, että sai päättää itse, onko kipeä vai ei. Ja se on sama homma tässä edelleen. SPR vapaaehtoisesti jentelee lappuja. Ja on hienot mainosjulisteet laitettu. Mutta minkäänlaista pakollista karanteenia ei ole. Tässä on tietysti tämä demarien johtoporras, että sama suunta. No, mennään eteenpäin pääministeripuolueesta. Sitten oli tosiaan tämä, että WHO:lla on ollut ilmeisesti ainakin ennen tätä, eli 26.3. niin oireettomat on ollut suurimpia levittäjiä. Eli tämä Sergei Romanon havainnut 3000 asukkaan Voeugeneon kylä, kaikki testattiin siellä, niin 50-75% oli oireettomia, mutta samaan aikaan merkittäviä tartunnan levittäjiä. Että kaikki positiivisen testituloksen määrättiin karanteeniin ja 10 vuorokauden kuluttua tartuntatapaukset putosivat 88 vain 7. Eli nimenomaan tämä massatestaus on hyvin oleellista. Ja karanteeni pitää järjestää varsin tehokkaasti. Meillä ei ole. Meillä oikeastaan kaksi, mitä meillä uupuu tällä hetkellä, on se, että miten löytää ne, jotka on sairaat, ja toinen, mitä sitten, kun joku on sairas, niin mitä hänelle tarjota. Että nämä ei ole mitään rakentanut semmoista selkeitä putkea, että millä tavalla laitetaan eristykseen, millä tavalla hoidetaan talous, millä tavalla hoidetaan, että se kaikki, mitä hallitus on keskittynyt tekemään, ne on napsinut tuommoisia rusinoita pullasta, semmoisia aiheita käsitellyt, mitkä on heille positiivista PR:ää tuovia. Mutta mihinkään vaikeisiin asioihin, kuten leikkauksiin tai muuhun, mikä voisi jollain tavalla vaikuttaa heidän kannatuksensa negatiivisesti, he eivät ole puuttuneet, vaikka on ilmiselvää, että näihin pitäisi erittäin vakavasti puuttua. Joo. Sitten siirrytään tänne hoitopuolelle, eli Lapissa ensimmäiset tartunnat. Infektiolääkäri Markku Broas ehdottaa, että työmatkaliikenne pitäisi keskeyttää, ja olen samaa mieltä, että se on
kaikki liikenne saatava kuriin. Tosin siitä ei ole vielä hyötyä ennen kuin saadaan tämä karanteeni pitäväksi täällä maan sisällä. Että nythän se on pelkkää pelleilyä tämä karanteeni. Laitetaan ne sitten hotelliin tai laitetaan nämä sitten sairaalaan tai mihinkä, mutta nämä vähäoireiset pitää saada sulettua niin, että ne eivät pääse levittämään sitä tautia. Ja että ne voitaisiin saada karanteeniin, on simppelisti saatava selville, että kellä se tauti on vähäoireisena tai oireettomana. Tässä on hyvä esimerkki, mitä tämä meidän hallitus on nähnyt tärkeimmäksi. Tämä on siis Kalevan uutinen 2.4. Tähän meillä on rahaa, tähän meillä on aikaa. Kuka muistaa, kun bioturvallisuusharjoituksia piettiin lentokentällä silloin, kun sieltä Al-Holilta lennätettiin partalapsia. Jostain syystä sitä bioturvallisuusharjoitusta ei saatu järjestettyä niin, että lentokentät osaisi tehdä yhtään mitään biouhille. Joten eiköhän ole melko selvää, että niin kutsuttua harjoitusta käytettiin pelkästään naamiointina näiden partalapsien Suomeen lennätyksellä. Sitten on tosiaan erilaiselta hoitohenkilökunnalta näitä juttuja. Kotihoito kertoo, että ministeriltä on... Niin, Sanna-Marin Voguessa, sehän multa unohtui. Kiitos Spaced Vlad, mainitsit, että Vogue oli se, minne kerkesi antaa kommentteja, mutta nyt tällä viikonloppuna ei esimerkiksi ole kuulunut mitään. Ja ne on ilmeisesti lomilla koko viikonlopun. Naistenpäivä konsertti Suomessa oli silloin 8.3. USAssa naisten YK-tapahtumassa. Ja naistenpäivä konsertissa Eeva Ahtisaari ja Martti sairastui. No, se ei nyt ole mitään erikoista. Mutta joo, nämä ristiriitaiset ohjeet, että saman päivän aikana kerrotaan, että hengityssuojaimia tulee käyttää, mutta sitten saman päivän aikana tulee STM, että kotihoidon henkilöstön suojaamista päättää työnantaja. STM on antanut uusia ohjeita, pitää käyttää, oltava myös suojakäsineet. Samana päivänä ministeri, joka sanoi, että hoito- ja hoivatessa käytetään hengityssuojaimia ja henkilökohtaisen riskiarvion perusteella ja käsihygienia riittää, jos asiakkaalla ei ole hengitystieinfektiota. Eli pelkkää sekoilua. Simppelisti ette voi käyttää liikaa suojuksia tämän taudin kanssa. Toivon kaikille hoitohenkilökunnalle mahdollisimman hyvää suojausta, niin hyvää kuin vaan on mahdollista antaa. Se on minun suositus. Pyrkii antamaan, että... Mutta ei... No, minä linkkaan tämänkin tuonne kommenttikenttään.
alas. Hengityssuojaimia ei kertakaikkisesti ole. No, se nyt ei yllätä, että 150 000 kotikäyntiä kuukaudessa, niin on Belgiassa kuullut 12-vuotias. Ei riitä, niin sitten ne pitää priorisoida, mutta silloin pitäisi myöntää rehellisesti, että se varautuminen on ollut täyttä bullshittia. Sairaanhoitajat avautuu. Terveydenhuollon sekailusta piinaava ilmapiiri. Hoitajat joutuu tulee flunssasena töihin eikä henkilökuntaa testata koronan varalta. Tämä just, että mä unohin tuosta testaamisesta. Se 1500 oli silloin, oliko se helmi-maaliskuun vaihteen testauskapasiteetti, eikä sitäkään ole käytetty täysin. Että muutamasta tuhannesta, mitä on ollut mahdollista testata, niin meillä on ehkä puolta kapasiteettia käytetty. Mä epäilen, että tämä johtuu näiden maskien puutteesta, mutta jos joku tietää jonkun muun syyn, mikä siihen voisi olla syynä, ettei testikapasiteettia käytetty täysillä, niin kertokaa parempi syy. Tämä Sairaanhoitajaliiton jäsenkysely on tosiaan tämmöinen, että haluaa kuulla kokemuksia, vie eteenpäin asiaa, sairaanhoitaja, kätilö, terveen ensihoitaja, alaopiskelija, esimies. Tuossa on ammatti julkisella töissä, ikä, tunnelmia ja nimi, sähköposti. Paljon kummastusta ja kysymyksiä, ja tosiaan kun tässä ei ole minkäänlaista linjaa. Meillä vaan jokainen tuolla hallituksessa näyttää sekoilevan ihan omaan suuntaansa. Mä luulisin, että paras tapa, millä tästä päästäisiin eteenpäin, olisi uudet vaalit ja kahdella isolla puolueella tehtävä hallitus. VS:n koronalinja on ollut varsin selvä, että tehdään tuo WHO:n ja ECDC:n linjan mukainen, kun taas näillä on tämä jatkuva sekoilu. Sairaanhoitajat ei pääse. Ei saa olla töissä, jos kuumetta ei oo, ja ei testata henkilökuntaa koronan varalta. Johto piiloutuu ovien taakse ja ohjeita ei saa. Osastohoitajilta vahva ja mistä työyhteisöltä hyvää yhteishenkeä molemmat puuttuvat. Kylmää päätä ja toiminnan koordinoimista. Lähijohdon ohjeet ristiriitaisia ja epäselviä. Ei ole linjassa yleisen ohjeistuksen kanssa. Ongelmat alkavat komentoketju yläpäästä ja näkyvät hoitajien arvessa. Kaikki hyperventiloivat ja ohjeet muuttuvat lähes päihittäin. Kun olet saanut yhden osaston koulutettua suojanpukeutu, missä ohje on jo muuttunut ja kaikki kysyvät yhtä aikaa, että miten nyt tehdään. Tietoja ei anneta johtotasolta meille, joiden pitäisi opettaa muu henkilökunta. Yksiköt laativat paniikissa omia ohjeitaan, jotka voivat poiketa talon muista ohjeista. Eli tämä on ihan täys kaos. Sekoilu sairaanhoitopiirissä asettaa hoitajien perheen tulilinjalle. Sekin. Ei ole eristyshuoneita. Suunnitellaan sermeillä tehtyä eristystä. Riskiryhmällisiä kotona ja lähipiirissä. Että mitenköhän mä nyt sanoisin tämän asian nätisti.
sosiaali- ja terveysministeriö ja THL tätä hommaa kusee, mutta joo. Tämänkin voi lukea. Mä laitan nämä kaikki linkit sitten lähetyksen lopuksi. Pistetään vaikka täältä vähän terveisiä, niin mun ei tarvi koko ajan puhua. Kaikki isipikku mussukat. Tämän näköistä on nyt ensihoitajatyö Helsingin pelastuslaitoksella. Ollaan painettu koko yö. Ensimmäinen yöambulanssi 20 vuoden urani aikana. Että ei ole yhtään humalaista ollut. Kadut on aivan tyhjiä. Mut se mitä tässä nyt on kiinnittänyt huomiota, niin potilaat on pääsääntöisesti niin hengitysvaikeutta, kuumetta. Niin pysykää nyt sisällä oikeesti. Täällä on aika nuoria ihmisiä jo tällä hetkellä potilaana. Ei näytä hyvältä näin eturintamalta katsottuna. Niin totelkaa nyt, ettette hiihdä siitä Uudenmaan rajan yli ja koittakaa malttaa pysyä himoissanne. Ei mitään, rakkaat. Me täällä autetaan kyllä teitä. Isommankin hädän hetki. Ja näitähän riittää. Mä aikaisemmin laitoin Meilahdesta sen lääkärin haastatteluun, mutta nyt löysin uutena tämmöisen potilaan oman videon, joten laitan sen seuraavaksi tulille. Ei ole kasvomaskeja. Ei ole käsidesejä. Tosiaan, mitä tuohon kasvomaskeihin tulee, niin ainakin noita käsityönä tehtäviä kasvomaskeja mä tuun tekemään jossain riimissä. Ja ne menee suoraan sitten hoitohenkilöstölle. Ne on vastaavan tyyppisiä kuin kirurgiset, vähän erilaisilla materiaaleilla, mutta se on just sen parempi kuin ei mitään. Mutta laitetaan täältä. Tervehdys, Kaara-television katsoja. Ajattelen, että tässä on ollut aika monta, nyt voi sanoa, että tässä vaiheessa viikkoa, ettei ole tullut materiaalia, ja syynä on se, että sairastuin koronavirukseen torstaina, muistaakseni 19. päivä 3. eli reilu 2,5 viikkoa, tai no 2,5 viikkoa sitten. Ja tauti meni sen verran pahaksi, että reilu viikko sitten perjantai yönä niin tuli ambulanssilla sairaalaan, ja siitä lähtien ollut sairaalahoidossa. En ole joutunut hengityskoneeseen, mutta lähellä sekin taisi olla. Keuhkot ja hengittäminen on ollut huonossa kunnossa. Mut nyt pikkuhiljaa alkaa parantua. On saanut semmoista kokeellista lääkettä 5 päivää, joka loppui eilen. Nyt ollaan siis lauantaissa. Mikäs päivä tänään on? Tässä päivät menee sekaisin. Mutta tässä nyt sitten huhtikuun alkua, ensimmäinen huhtikuun lauantai. Ja toiveessa on, että ensi viikolla sitten mahdollisesti täältä kotiin pääsisi, mutta se tarkoittaa sitä, että ensin pitää pystyä olemaan ilman lisähappeuta. Tällä hetkellä laitetaan 4 litraa tuosta viiksien kautta. Olin pitkään tuon tuommoisen maskin kanssa ja eilen se otettiin sitten viiksille ja palautettiin tuossa aamulla vähän aikaa maskille. Kova tauti iski kyllä erittäin rajusti ja tietysti tässä niin päällimmäisenä on, niin kuin taas näihin autosisältöihin pääsee, niin se, että pääsee
riittävän hyvään kuntoon. Ja mä sen tietysti jäsin täältä sairaalasta pois. Mä vaan haluan toivottaa hauskaa viikonloppua ja halusin antaa nyt, kun oli tässä vaiheessa energiaa, niin tämmöisen päivityksen. Ja haluan myös muistuttaa, että muistakaa näitä kaikkia ohjeita, jotka liittyy koronaan. Ja niin kuin pysykää etäällä ja peskää käsiänne ja älkää menkö turhaa minnekään kauppoihin tai muualle, että ei tule turhaa sitä tartuntaa tai riskiä siitä. Tai vaikka olisi oireeton, niin ei sitten itse toimi tartuntajana. Eli muistakaa noudattaa ohjeita. Palataan taas asiaan sitten, kun kunto on parempi ja päästään taas sisällön tuotannollisiin hommiin kiinni. Morjens, morjens. Tämmöiset terveiset siis Meilahdesta tällä kertaa potilaspuolelta. Tiinasta. Tosiaan tästä Tyksi ylilääkäri kertoo, että itse en henkilökohtaisesti pidä siitä, että ihmiset käyttävät rautakaupasta ostamia maskeja. Se lisää ahdistusta, epäsolidaarisuutta, kun niitä ei ole kaikilla käytettävissä. Annetaan hetken hiljainen hetki tälle aivopierulle. Tämä on siis Hesarin juttu yllättäen. Kaikkialla muualla maailmassa tunnustetaan ja tiedetään maskien käytön edut, mutta Suomessa huivin tai kankaisen maskin käytössä kannattaa STM:n Silla-aukeen mukaan huomioida, että ne voivat haitata omaa hengitystä. Joo. Mitähän mä tähänkin sanoisin, että pullaankin voi tukehtua. Sitten täältä ensihoitajan koronatarina. Mä haluaisin kertoa teille nyt sadun, mutta tämä ei perkele ole satu, vaan tämä on totisinta totta, mitä mä nyt sanon. Tuossa on nyt nähty julkisuudessa aikamoista vastuunpakoilua, ikävä kyllä. Milloin se on sisäministerin vika, tai milloin se on ulkoministerin vika, tai milloin se on viestintäministerin vika, tai liikenneministerin vika, tai ohiministerin vika, tai jonkun ministerin vika, tai STM:n vika, tai THL:n vika, tai kaikki pallottelee. Kukaan ei ota vastuuta. Koripallossa on yksi semmoinen hyvä asia, että silloin kun tehdään virhe, nostaa käsi pystyy virheen merkiksi. Se pitää nostaa heti. Ja tässäkin tilanteessa se toimisi todella hyvin. Tässä ei nyt kannata etsiä syyllisiä, mutta virheet pitää myöntää, jotta me tiedetään, miten meidän pitää toimia paremmin nyt ja jatkossa. Mutta mä luen teille tämän tarinan nyt. Tämä on siis tarina, tosi tarina ensihoitajalta pohjoisesta. Henkilöltä, joka pitää meistä kaikesta huolta. Tai hänen pitäisi pitää, mutta hän ei ole pystynyt pitämään viime päivinä, koska hänellä on korona. Mennään. Kaikki ei oikeasti mennyt niin kuin julkisuuteen annettu ymmärtää. Ja minä kerron teille, miltä tämä hässäkä tuntuu ihan näin yksittäisen ihmisen näkökulmasta, kertomalla oman kokemukseni tästä koronapositiivisuudesta. Olemme odotetulla lomareissulla kavereiden kanssa tunturissa. Olemme olleet siellä jo muutaman päivän. Yhtenä aamuna minulla on erityisen väsynyt olo. Mietin, johtuuko se viimeisten viikkojen työmäärästä vai edellisellä iltana vietetystä illasta kavereiden kanssa. Päätän enää levähtämään muiden mennessä menoja. Voimia vähän keräytyäni niin lähden kuitenkin kavereiden perään tarkoitukseni kävellä hiihtokeskuksen keskustaan. Kesken matkan totean, että en jaksa, soitan taksi. Perilalo pikkuhiljaa piristyy ja lopulta vietetään toinenkin mukava iltapäivä tunturin afterskiissa. Väkeä on paljon ja tuttuja siellä täällä. Seuraavana aamuna on taas erityisen väsynyt olo. Yhtäkkiä ne vatsakipu saa haukkumaan happea taittumaan kaksin kerroin. Kipu tulee ja menee kramppimaisina aaltoin. Hiki valuu päästä. Tulen siihen tulokseen, että kuukautiskipuja, niitä ne on. Ei ole helppoa tämä naisen elämä.
Ääni on kähenä, mutta onhan sitä laulettukin ja istuttu pyyhä päällä saunan jälkeen mökiterassilla. Pilustunut olen ihan selvästi, oireetkin sopii. Kotimatkalla on lähdettävä Oulua kohti, että ehdin hakea auton ja seuraavaksi päiväksi takaisin pohjoiseen. Ennalta sovi tulla työkeikalle. Ja tämä henkilö on siis ensihoitaja. Lappiin päästyäni saan tiedon, että safari on peruttu. Koronavirus. Vietän yön kodikkaassa hotellissa. Peruttuneen safarin porukka pyytää käymään tapaamassa heitä. Istutaan yhdessä ja harmitellaan maailman tilannetta ja koronan rantautumista Pohjoismaihin. Kotimatkalla yskittää satunnaisesti. Pilunen olokin välillä, mutta varmasti reissun väsymyksestä johtuva, eikö niin? Pysähdyn ostamaan kuumemittari Rovaniemellä. Mittaa lämmön, about 37. Ei hätää, mutta päätän silti ottaa yhteyttä työterveyshuoltoon. Ei ole koronaa, ei kuumetta, ei hengenahdistusta. Ei tarvetta testata. Käsketään elää normaalisti yleisten ohjeistusten mukaan. Tapaan yksittäisiä sukulaisia ja vietän yhden yönkin veljeni perheessä Rovaniemellä. Koska oireet ei viittaa koronaan, ei tarvetta testeihin, ei tarvetta karanteeniin. Työterveyslääkärin mielestä kotona olisi kuitenkin hyvä käyttää kotiutumisen jälkeen eri käsipyyhettä kuin muu perhe. Ja pitää etäisyyttä lapsiinkin. Hiukan huvittuneena kysyn, että mitenhän se onnistuu 7 kanssa. Kuitenkaan ei ole tarvetta jättää menemättä kotiin. Päätän kuitenkin jäädä Ouluun yöksi odottamaan kaiken varalta oireiden väistymistä, etten veisi lapsille tätä flunssaa tällaisena korona-aikana. Serkku soittaa matkan aikana. Kysyy, olenko kuullut, että terveydenhuollon henkilökuntaa ympäri Suomen on joutunut karanteeniin tunturissa ollen koulutuksen jälkeen. Asia ei ole vielä lehdissä. Kerron, että siellä tunturissa minäkin olin. Perille päästyä menen pikaisesti kauppaan, koska minun täytyy saada asunnolle ruokaa. Ja sitä vessapaperia tietenkin. Kyselen muiden vointia ja kaikilla tapaamilla ihmisillä on normaali olo. Aamulla 19. maaliskuuta, eli yli viikko sitten, on hiukan flunssainen olo, mutta ei kuumeinen. Otan yhteyttä julkisen puolen koronavastaanottoon. On ohjeistettu, että työhön ei voi mennä, jos on hengitystieoireita. Saan sieltä ajan näytteenottoon, kun kerron oireistani olevani terveydenhuollon ammattihenkilö. Ensimmäistä väsyneestä aamusta on aikaa 5 vuorokautta. Näytteenotto on kamala. Nenästä valuu verta koko päivä ja poskiantelua jomottaa. Menen takaisin asunnolleni Ouluun ja jään karanteeni odottamaan tuloksia. Niitä sanotaan tulevan 1-2 vuorokaudessa. Illalla rinnassa on hiukan painon tunnetta. Yskittääkin vähän enemmän. Hengästyn helposti pienissäkin toimissa. Lämpöä ei edelleenkään ole 37 astetta enempää. Vähän pelottaa yksin nukahtaa. Mitä jos tämä onkin korona? Ja siitä se vasta alkaa. Yskittää satunnaisesti ja välillä on vaikeampi hengittää. Tai edes tiedä, ehkä panikoin yksinäni koko asia. Käyn ulkona kävelemässä. Pysyttelen kaiken varalta kaukana kaikista näkemistäni ihmisistä. Illalla pelottaa laittaa nukkumaan. Yksinäisyys vaivaa. Vaikka oireet on hyvin lieviä, mitä jos ne yöllä pahenee? Kuumetta ei ole. Mitä jos kuvittelen, ja tämä on vain tavallinen flunssa? Ristiriitainen olo. Soitan tuloksista seuraavana päivänä. Ja sitä seuraavana. Näyte näkyy edelleen pyydettynä labra-ohjelmassa. Olo jatkuu samanlaisena. Soitan 3. päivänä. Näkyy pyydetyssä tilassa. Kerron, etten oikein voi enää olla kuin seuraavana aamun poissa kotoa lasten luota. En halua altistaa lapsia virukselle, mutta en ole oikeutettu mihinkään apuun ennen testitulosta. Minun käsketään odottaa ja olla kärsivällinen ja luottaa, että näyte on negatiivinen, koska muutoin siitä olisi jo ilmoitettu. Soitan 4. päivänä taas. Esimieskin kysyy testin vastausta. Minun on mentävä kotiin. Testin tulosta ei ole vielä tullut. Kerron, että minun on käytävä kaupassa ja saan taas ohjeeksi elää normaalisti ja olemaan panikoimatta. Negatiivisia vastauksia ei kuulemma edes ilmoiteta. Voisin kuulemma luottaa siihen tietoon. 7 lapsen kotikouluarki on täydessä tohinassa. Talo on täynnä elämää. En haluaisi altistaa lapsia, mutta on täysin mahdotonta pysyä etäällä lapsista samassa taloudessa. Niin ja mitään karanteenia edes tarvitse, koska vastauksessa on mennyt näin kauan. Yhden hoitajan mukaan minun näyte ei ole niin kiireellinen. Niitä tehdään kuulemma kiireellisyysjärjestyksessä. Eiköhän se ole edes positiivinen, koska niistä ilmoittaa nopeammin. Seuraava päivänä sama rumba. Sain jo vihaisen vastauksen, että kuormitan soittelun ja terveydenhuollon kapasiteettia. Vastaus ilmoittaa, kunhan se tulee. Epäilen, että testi on hukassa. Ei kuulemma tiedetä, missä on. Hermostuttaa. Sanon, että minun täytyy käydä kaupassa. Käsketään mennä ja minä menen. Kotikouluarki pyörii. Illalla ekaluokkalaisella on vatsakipua, ei pahoinvointia. Mutta niin kipeä vatsa, että ei voi nukkua. Muistan oman vatsakipun. Onko tämä kuitenkin korona? Seuraavana päivänä soitan silti taas. Nyt puhelimessa on ymmärtävä hoitaja. Hän ihmettelee testituloksen viivästymistä.
Selvittelyn jälkeen kuulen, että näyte meni ensin Turkuun, mutta testauskomponenttien loppumisen vuoksi THL on lähettänyt HUSin tutkittavaksi heidän omiensa lisäksi useita testejä. Kapasiteetti ei riitä, joten näytteet lähdetty takaisin Turkuun, kun ovat saaneet lisää testikomponentteja. Kyllä tämä on syvältä. Jono aletaan kuulemma purkamaan samana iltana Turussa. Tai sitten Helsingissä. Ei kukaan tiedä varmaksi. Odotan seuraavan päivänä soitan. Ja sitä seuraavan ja soitan. Luen lehdestä, kuinka Briteissä K&K-lääkärit ovat tehneet havainnon, kuinka koronapositiivisilta on hävinnyt maku- ja hajuaistit. Jopa ainoana oireena. Onkohan tämä sittenkin koronaa mietin? Sillä en ole maistanut mitään päiväkausia. Ja sitten iltapäivällä 26.3. lääkäri soittaa. Tulos on tullut. Positiivinen. Henkilötunnuksen tulkitsemissa on ollut ongelmia. Kyselyn vuoksi löytäneet vastauksen THL:stä pelkällä nimellä. Hetkinen. Pyydän vielä varmistamaan, että näyte on todella minun, ennen kuin ilmoitan asiasta eteenpäin. Minun kolman pitää luottaa THL. He ovat asian varmistaneet. Kerron lapsille, että minulla on korona. Kaikki 7 tuijottaa minua hämmästyneen, jopa pelon sekaisin ilmeen. Äiti, onko sulla korona? Lapset tuijottavat minua kuin aavetta. Onko sulla se korona? Aika tuntuu hetkeksi pysähtyvän, mutta pian arki jatkuu tuon hämmentävän hetken jälkeen kuin ennenkin, kuin ilman koronaa. 1000 kysymystä. Miten lapset? Ei testata, ovat oireettomia. Miten kaverit? Altittuneet ihmiset. Soittele ja ilmoittele. Puhelin soi, viestejä tulee. Kukaan ei tiedä tarkalleen, miten pitäisi toimia. Kuka kirjoittaa todistuksen tartuntataudista? Kenelle tämä nyt kuuluu tehtäväksi? Kukaan ei tiedä varmaksi. Ohjeistukset muuttuu joka päivä. Uutta tietoa tulee. Suurin huoli nyt reissussa olevista kavereista, jotka olen tavannut 12 vuorokautta sitten, joilla ei ole yhdelläkään oireita. Huoli on myös muista kontakteista. Minua pyydettämään ilmoittamaan kaikki kontaktien nimet ja numerot 2 viimeisen viikon ajalta. Ammatti-ihminen soittaa kaikki läpi tai haluaa kontaktien soittavan hänelle. Ei riitä, että ilmoitan itse. Kerrotaan, että tämä on viranomaisasia. Minua ei sen kummemmin ohjeista, eikä lapsia. Mutta ei minulla ole enää oireitakaan. Ensimmäistä oireista jälkikäteen ajateltu on 12 päivää. Soittelen tapaamien ihmisiä läpi, saan monenlaista vastaanottaa asialleni. Saan muun muassa kuulevani vastuuton ja asennevammainen taudin levittäjä. Juuri meidän kaltaisten vuoksi ihmisiä kuolee. Mietin jo, että miksi edes ilmoittelen. Leviäähän tämä kuitenkin. Niinpä. Minulle vakuuteltiin monen kertaan, että tämä ei ole korona. Pyysin päästä testeihin, mutta en täyttänyt kriteereitä. Loppujen lopuksi näyte otettiin pois sulku mielessä, jotta voin mennä turvallisin mielin töihin. Minulle suututtiin, kun kyselin tulosta. THL näytti testaamisen taitonsa ja vastauksen saamiseen meni yli 7 vuorokautta. Altistin lukuisia ihmisiä, sekä lievien ensioireiden vuoksi, mutta myös siksi, että minulla ei ollut THL:n ohjeistamien ammattilaisten mielestä korona. Minun käskettiin olla panikoimatta ja elää normaalisti yleisesti annettujen ohjeiden mukaan. Näin helppoa tämä on. Hassua on se, että joudut vakuuttelemaan olevasi riittävän oireinen päästäksesi testiin. Hyvällä tuurilla pääset ja vielä paremmalla saat vastauksen. Olin varomaton, sain tartunnan, uskoin ohjeisiin, altistin monia. Yritin toimia vastuullisesti näytteenoton jälkeen, mutta se oli mahdotonta, koska en ollut oikeutettu apuun ennen tulosta. Nyt kun tulos on tullut, en enää apuja tarvi, kun en ole oireinen. Tai kukaan ei itse asiassa ole sitäkään ihan varma, tarvinko ja kuinka kauan. Kaikki on niin uutta, mutta mitä pidemmälle tämä prosessi on mennyt ja venynyt, sitä enemmän on alkanut tuntua, että parasta kaikessa on, että ne rajat nyt ainakin pidetään vain kiinni. Aikamoinen tarina siis ensihoitajalta, joka tuolla pitäisi turvata meitä kaikkia. Tuossa meni 8 vuorokautta ja näin ne tartuntaketjut jäänyt sinne piiloon. Tuntuu merkilliseltä, että näin hoidetaan myöskin meidän terveydenhuollon ammattilaisten mahdollisia tartuntoja. Noilla ohjeilla siis, jos hän ei olisi itse vaatinut pääsevänsä testeihin, niin hän olisi ollut ensihoitajana töissä tälläkin hetkellä ambulanssissa tai missä lie. Ja todennäköisesti moni on. Tässä ei nyt ole aika etsiä syyllisiä, eikä mitään sellaista. Tämä tilanne on tietenkin kaikille ammattilaisille ja päättäjille ihan helvetillisen vaikeata. Ja onneksi näihin asioihin reagoitu. Mutta se, mitä mä itse peräänkuulutan nyt tässä kaikilta meidän päättäjiltä ja viranomaisilta, on avoimuutta tiedotuksessa. Avoimuutta virheistäkin. En syyllisten etsintää, se ei auta mitään. Vaan kerrotaan, että mitä virheitä on tehty ja miten ne korjataan tai on korjattu. Se on ainoa oikea tapa pelastaa ihmishenkiä tässä ja nyt. Lopuksi vielä voimia, tsemppiä kaikille päättäjille, terveyshuollon ammattilaisille ja kaikille muillekin. Kiitos.
tuommoista siis ihmesähälystä näyttää olevan tuon terveydenhuollon sisällä. Ei saada pitävää ohjeistusta eikä pitävää rintamasuuntaa, miten se homma pitäisi hoitaa. Edes hoitohenkilökuntaa ei saa testattua eikä suojattua. Nyt vähän paikallisempaan. Yllättäen. Ainoastaan tilaajille juttuja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ainoastaan 5 Savon järvestä jäiden lähtö ei ole tilaajajuttu. Esimerkiksi etävasta-asot käyty Kysissä ja Kysterissä, Espanjasta tullut tautitapaus. Nämä ei kuulu semmoiseen, mitä meidän pitäisi tietää. Tartuntoja on Pohjois-Savon sairaanhoitopiirin alueella 37 ja Etelä-Savon 26, kuolleita 2. Tuo on siis kuukauden vaihteesta. Kys, kaikkia koronavirusepäilyjä ei enää testata. Mutta tuokin on todennäköisesti tähtijuttu. Rajoittaa vierailuja. Ei voi tulla vastaanotolle noilla oireilla. Otetaan vain päivystyspotilaista terveyden ja sosiaalihuollon, jolla on nuhaa. Pelkkä nuha ei riitä näköjään. Ohjeistetaan pysymään kotona, kunnes on ollut 1 vuorokauden oireita. Eli kun 5 viikkoa on ilmeisesti säilynyt hengissä oireettomalla ihmisellä tuo virus niin, että se on pystynyt sitä tartuttamaan. Montakohan oireetonta tartuttajaa meillä on niin kuin täällä? Erikoissairaanhoito ja pitkäaikassairaan yli 65 opettajilta oppilaitoksen työntekijöiltä. Silloin resurssit sallii. Sinne pääsee vaan lähetteellä. Mehiläinen käynnisti maanantaina 16.3. Drivein näytteenotot. Yli 65-vuotiaiden tarvittaessa perumaan. Yli 70-vuotias henkilöt, joilla on seuraava pitkäaikaissairaus, säännöllistä lääkitystä vältyvä sydänsairaus, keuhkosairaus, diabetes, maksamunuaisen vajaatoiminta, vastustuskykyä heikentävä tauti, leikemia, lymfooma, HIV, tauti, johon saa vastustuskykyä heikentävää hoitoa, elinsiirto, solunsolpeet, TNF, alfasalppa ja kortikosteroidi. 50 mg vuorokaudessa. 2 viikkoa muu immunivastetta heikentävä hoito. Korona on neurologinen sairaus tai hermolihastesti. Sairaalan ylipaino eli BMI yli 40, jotka tupakoi päivittäin.
tulos samalla viikolla. Aletaan niin kuin diagnosoimaan näytteitä ensi viikolla, eli tällä viikolla. Ryhmätoiminnat loppuu kaikki. Ainut oikeastaan kouluista oli tämä, että ne kouluihin jakavat sitä ruokia, joka kuulostaa aika älyttömältä. Ruoanjakelu kannattaisi järjestää samasta kuin leipäjonot tai jotain muuta. Valtuustotalollekaan ei pääse muita. Taloudellista tukea kaikenlaisia. Verkko-opetusta. Ai niin, massapostikirjeestä tuli mieleen, että se lupasivat jo kuukausi sitten lähettää jonkun oppaan tästä koronasta kaikille kodeille. Ei ole vielä näkynyt mullakaan sitä opasta. Mitä mä oon kuullut, niin se tulee tämän kuun lopussa vasta. Eli aivan liian myöhään auttaakseen yhtään mitään. Ja sielläkin todennäköisesti kerrotaan, että pese kädet. No, mä laitan tämän linkin. Tässä on koko alueen näitä. Toinen savolainen paikallisuutinen on tämä koronaan kuollut, että urheilulääkäri, jonka voisi olettaa ainakin olevan kohtuullisen hyväkuntoinen kaveri. Idi Amin. Ensin piti 1000 saada, että mä voin sitä kiljua valmistaa. Tilaajia, että sun pitää hommata mulle se 290 tilaajaa jostain. Sitten mä voin kiljua jatkojalostaa. Oireettomia levittäjiä voi olla yhtä hyvin 500 kuin 4 miljoonaa, että siitä ei ota hullukaan selvää, paljonko niitä on. Tää tuli ulkomaanreissulta Pohjois-Italian Serviniassa. Ilmeisesti varsin mukava kaveri, vaikka en henkilökohtaisesti tuntenutkaan. Ikävää. Lopuksi ajattelin, että mitä täällä olisi poliittista lausuntoa ollut, niin Arja Juvonenhan aloitti perussuomalaista ensimmäisenä. Tää tuli jo kysymys, milloinkohan se olikaan. Arvoisa herra puhemies, 16.1.
THL-asiantuntija. Ei tästä tarvitse Suomessa yöunia menettää. Yle. 24.1. Iltalehti. Lappiin voi matkustaa. 4.2. THL. Suomalaisten ei tarvitse pelätä koronavirusta. Yle. Varsinkaan hiihtolomamatkoilla. 4.3. Yle. THL. Mika Salminen. Koronavirus ei ole niin vakava kuin aluksi luultiin. Arvoisa herra puhemies, tein 24. päivä tammikuuta kirjallisen kysymyksen, mihin Suomi varautuu koronavirusepidemian ennaltaehkäisyssä. Silloin kysymykselle naurettiin ja sanottiin, että älä levitä pelkoa, älä panikoi, vaikka huoli oli suuri. Seurasin aktiivisesti ulkomaista lehdistöä ja totesin, että meidän on pakko herätä ja kiireesti. Sain vastauksen 17. päivä helmikuuta ja siinä todetaan näin. Tilanteen seurannan ja analyysien perusteella on muun muassa toteutettu kansalais- ja viranomaisviestintää, kehitetty materiaalista valmiutta, nostettu omaa johtamisvalmiutta ja tiivistetty viranomaisten välistä yhteydenpitoa. Pääministeri kertoi eilen, että valmistautumiset koronavirusepidemiaan alkoivat jo tammikuussa. Mikäli näin on ollut ja mikäli tämä ministeri Kiurun vastaus pitää paikkaansa, niin miten on mahdollista, että matkalaiset pääsivät tulemaan suoraan lentokoneista julkisilla kulkuvälineillä koteihinsa virusta kantavina? Miten on mahdollista, että meiltä puuttuu materiaalia, meidän huoltovarastot on avattu? Meiltä puuttuu suojausvälineitä, kasvomaskeja? Miten on mahdollista, että täällä on ollut tunne, että ei ole johtajuutta? Miten on mahdollista, että sanotaan, että ministeriössä ei ole tieto kulkenut? Arvoisa herra puhemies, todellinen johtajuus löytyy HUSista. Tänään kuulimme, että HUSin kirurginen sairaala avaa 330 potilaspaikkaa koronapotilaille. HUS kouluttaa myös tehohoitoon hoitajia. HUS etsii valmistumassa olevia hoitajia. Tänään päivitetty tieto. Tulkaa töihin, kun tietty määrä opintoja on saavutettu. 8 päivää sitten Siun Sote toimi etunojassa, rekrytoi suoraan harjoittelusta hoitajat, opiskelevat hoitajat töihin ja maksaa heille myös palkkaa. Todella hieno juttu, että terveydenhuolto on askeleen edellä. Arvoisa herra puhemies, meillä on edessä erittäin vakava tilanne. Yritykset, työntekijät, kaikki me olemme tässä kärsijöinä. Me taistelemme aikaa vastaan ja 2,5 tuntia, niin rajat Uudellemaalle ovat kiinni. Ei ole aika olla jälkiviisas, vaan täytyy katsoa eteenpäin. Meillä on valtava jälleenrakentamisen aika tulevaisuudessa. Me emme edes tiedä, miten kovasti tämä virusepidemia tulee koskettamaan Suomen kansaa. Voimme vain seurata maailmalta niitä viestejä. Arvoisa puhemies, toivon, että Uudenmaan sulkeminen edesauttaa sitä, että saamme viruksen leviämistä pysäytettyä. Se on kuitenkin niin vaarallinen virus, että lopullisesti sen tapaamme vasta silloin, kun meillä on siihen rokote. Ja se kestää vielä aikaa. HUSin Lasse Lehtinen on sanonut, että jouluun asti me joudumme tästä kärsimään. Ja tämähän ei ole ainut perussuomalainen hoitohenkilöstö, että näistä on ottaneet useampikin vinkin, että Niina Stranden kertoo tästä päiväkotien ja koulujen suhteen. Eli viime kuun puolivälissä kertoo, että edelleen meillä on nämä päiväkodit ja koulut, mistä levitetään tauteja. Aatean perusnaisten PJ. Mun mielestä tämä NS-tasa-arvo, jonka mukaan kaikki alle kolmosluokkalaiset pitää hoitaa, niin on täyttä idiotismia. Toivon mukaan monet fiksut vanhemmat kuitenkin hoitaa sen homman. Mutta ongelmahan on siinä mun mielestä, että tämä
vastuu siirretään vanhemmille ja myös taloudellinen vastuu siirretään vanhemmille. Eli yhteiskunta ei korvaa mitään taloudellisesti, vaikka ihmiset tekee parhaansa asianhoitoon. Idi Amin, kohta 70 000 ihmistä kuollut ja Suomessakin yli 30. No, voit mennä nuolemaan vessanpönttöjä. Siellä oli se koronahaaste, joka loppui jo toiseen henkilöön, kun se sai korona. Se on vähän semmoinen. Semmonen korona. Sieltä sitten on tosiaan tää huhtikuun ensimmäinen, että tää Salmisen sekoilu, kun ei ymmärrä sitä THL-juttua, niin kansanedustaja vaatis Mari Rantanen, että heivataan tämä THL-johtaja, joka ei ymmärrä mistään mitään, pihalle ja korvataan se jollakulla sellaisella, jolla on halua ja kykyä estää tämä pandemian leviäminen. Että hänellä ei ole minkäänlaista halua ilmeisesti estää sitä, hän vaan haluaa loiventaa eli levittää sen tasaisesti. Ja mitähän tämmöisiä niin tuommoisia niin sanotusti perusteita ei ole olettaa, että tuolle tulisi laumaimmuniteetti, koska jo noin 14% kiinalaisista, jotka on sairastunut sen koronan kerran, on sairastunut siihen uudestaan. Joten immuniteetti on ihan täys vitsi. Mutta siirretään vähän johonkin hauskempaan ja lopetellaan tämä vakava, mutta toivottavasti monta asiaa selvittävä ja toivottavasti ihmisille hyvän yleiskuvan tämän hetken tilanteesta antava uutiskatsaus tähän. Tässä on kuitenkin nyt taas tuntia vartti tullut puhuttua ja huomattavasti enemmän kuin se kerättyä näitä linkkejä järjesteltyä ja muuta suunniteltua näitä. Erityinen kiitos Tapiolle tuolla Deliven puolella. Delivessä olettekin ollut varsin ahkeria katsojia täällä 24K oli parhaimmillaan, kun tubessa teitä on ollut vain 8 enimmillään. No niin, terve taas. Laitetaan ne korvat hörölle. Nyt on pillo vähän vakavampaa asiaa. Kiinasta lähti se perhana tauti ja kurkun päätä se kutkutti. Ei Wuhanissa kukkaa rehusta nautiva lepakon siipiä maiskutti. Ei tapannu tautii torikadun aitaan leviää maailman laijasta laitaan. Italian muualle se ensin tarttu sieltä pikaisesti pohjoiseen. Hiitorinteellä kevääsellä hiemaa hemmoa yskitti. Suomessa pienellä pahaisella keuhkossa vinkuja ahdisti. Ei tätä poikoo lenssulakaa, eikä me yskällä saikkua saa. Tässä on teille muutama vinkki, joita ei kuunnellu monikaan kinkki. Muistahan sinne käsiesi pestä ja dessillä kunnolla huljuttaa. Jos et jihihaas yskiä kestä, lekurit sun rajalle muljuttaa. Mutta me vois sua testiin laittaa, kun ei oireet sun tarpeeks haittaa. Pisarase tippu ja punainen lippu ja testissä ippune korona. Se voi koitua kuolemaksi, eläveen bussilla vaan ota taksi. Elä saatana meen mummois moikkaa, ettei se haudan puolelle loikkaa. Laiteta tiet ja kotiovet lukkoo, taudille leviämis reitit tukko. Itämys aikaan parisen viikko, silloin elä lähe kyylille.
Jos kaapit on täynnä paperirullaa, runkkuterällä ja ramirunkkaa, ripulista roiskuvat paakaarat ja doktorin povaamat ongelmat. 80 rossalla lievät oireet, 14 rossalla vakavat oireet, 6 rossalla riittiiset. Ilmeisesti kuolema on kriittinen tila. Annan sulle etätyöohjeet, webbikameralla yhteys. Kippeitä ei koske keppilläkään ja muista se metrin etäisyys. Tykkäri yhteys, kun kenkää tulloo ja alkosta mukkaa halapaa pulloo. Ja voit viikon ruuat kaappiin sulloo ja kaikilla perkele lomautus. Kuukaueksi Netflixit illoo, etkä voi etelässä lähtiä rolloo. THL on aivan tollo ja hallitus puskee poikkeustillo. Pillulla paremmat ohjeet olloo, eikö nää ohjeet mee sun kalloo. Nyt tästä syntyy hirveä halloo, rajat kiinni ja helipati huu! Voit kyllä tavata